Parempi kuin eka. Lujempaa saa tulla vieläkin. Taikka ponnata. No, jes, tuliko vedettyä? Vetoapua kyllä kaipais. Olis kiva, kun joku lähtisi joskus hinoa vähän. Ja huomenna kun tulee sadetta, niin sen jälkeen on helpompaa. On niin perkeleen pelottava. Liukasta. Jännittää. Jännittää ja pelottaa koko ajan. Näitäkään ei uskalla vetää vielä isoja. Ei sitten mitenkään. Huh.